¿Qué me decís, amor? Onko lintuja? Vieläkö se tarkkailee lintuja? Vissi se näkee vielä, eikä muuta niitä kahtelleis. Ilmeisesti on vielä niitä siellä puussa tai siellä omella puussa. No, onko se lintuja? Ei onnistu enää tietää. Onko siellä ennen? On se. Kissa. Ei ole tietää, se on satanut muuta. Onko lintuja? On kyllä lintuja. On lintuja. On. Linnuttuja sinä tykkäät, mutta linnut ei tykkää Jesperistä. No niin, onko? Onko lintu? On lintuja. Siellä on linnut. On, on. Niin. On se. On lintuja siellä. Onko lintuja? Jesperi, katsotko sä näitä lintuja? Katsotko sä? On. Jännä kissa, kun sä tarkkailet, taitaa uudestaan käydä katsomassa. On mielenkiintoinen katsomassa. No linnut on sille takikaikessa, niin.